älkää nyt hyvä tähden viekö. Tämähän oli pilaavaa hassuttelua. Ei nämä ketään tappanut. Tulkaa sitten suosiolla. Kun tää oli pilasi. Polttarin pilat, tehän tiedätte polttarit. Jokaisella on aina ollut polttarit enemmän. Mitä? Hei, Ismo! Ismo! Tuli pelastamaan kuin mun polttarit. Tässä oli Ismo, polttarit meni. Joo, polttarit. Aiko tää herra meni vielä vanhalla ajalla rakastumaan? Joo, kerro vielä, että se oli sun ideas, että mä tuun vähän kiusaamaan poliiseja. Niin, joo. Hei, siis mä oon todella pahoillani, mutta hei, mitäs jos mä veisin tän sulhasen kotiin vähän lepäämään? Niin mä lupaan käyttäytyä kunnolla ihan, että... Ollaan sitten jatkossa viisaampi sen viinan kanssa. Joo. Se on selvä. Tää on sovittu. Valitta meikäläisen idea. No, pieni valkoinen valkoinen. Ai niin, on.